Matti valmistaa lohikeittoa. Tervetuloa keittiöön. Tänään Matin tekee mieli jotain lämmintä ja suolaista. Hänellä on jääkaapissa perunoita, lohta ja kermaa. Mutta mitä niistä voisi tehdä? Tässä videossa valmistamme perinteistä suomalaista lohikeittoa. Opit tärkeää keittiösanastoa. Luen tarinan ensin kirjakielellä, sitten kertaamme tärkeimmät sanat. Lopuksi luen tarinan uudelleen nopeasti puhekielellä. Seuraa Mattia keittiössä. Matti on kotona. Hänellä on nälkä. Matin tekee mieli jotain lämmintä ja suolaista. Hän avaa jääkaapin ja miettii, mitä hän voisi valmistaa. Jääkaapissa on perunoita, lohta ja kermaa. Sitten Matti saa ajatuksen. Lohikeitto! Se on perinteinen suomalainen ruoka. Matti kuorii perunat. Hän käyttää pientä veistä. Sitten hän pilkkoo sipulin. Matin silmät alkavat vuotaa vettä, koska sipuli on vahvaa. Matti laittaa voita kattilaan ja paistaa sipulin. Seuraavaksi hän lisää veden ja perunakuutiot. Kun vesi kiehuu, Matti leikkaa lohen kuutioiksi. Hän on hyvin varovainen terävän veitsen kanssa. Yhtäkkiä puhelin soi. Se on Matin ystävä. Matti puhuu puhelimessa 10 minuuttia. Hän unohtaa keiton liedelle. Yhtäkkiä Matti haistaa jotain. Kattilasta nousee paljon höyryä. Liemi poreilee voimakkaasti ja on noussut kattilan reunaan saakka. Voi ei, paloiko keitto pohjaan? Matti ajattelee hätääntyneenä. Hän juoksee keittiöön ja siirtää kattilan pois liedeltä. Onneksi keitto ei palannut pohjaan. Matti sekoittaa keittoa ja lisää lohipalat, kerman ja paljon tilliä. Hän maistaa keittoa lusikalla. Se on kermaista ja tuoksuu herkulliselta. Matti istuu pöytään ja syö keittoa ruisleivän kanssa. Lopuksi Matti syö jälkiruuaksi pullan kahvin kanssa. Matti on tyytyväinen. Tarinan tärkeimmät sanat. Lohikeitto. Liesi. Kattila. Leikata. Jälkiruoka. Kahvi. Peruna. Kerma. Kuunnellaan tarina nyt puhekielellä. Matti on himas. Sillä on kauhea nälkä. Sen tekee mieli jotain lämmintä ja suolasta. Se avaa jääkaapia ja miettii, mitä se voisi tehdä. Jääkaapissa on perunoi, lohta ja kermaa. Sitten Matti saa idea. Lohikeitto. Se on perinteinen suomalainen safka. Matti kuorii perunat. Se käyttää pientä veistä. Sitten se pilkkoo sipuli. Matin silmät alkaa vuotaa vettä, kun sipuli on niin vahvaa. Sitten Matti laittaa voita kattilaan ja paistaa sipulit. Seuraavaksi lisää veden ja perunakuutiot. Kun vesi kiehuu, Matti leikkaa lohen kuutioiksi. Se on tosi varovainen terävän veitsen kanssa. Yhtäkkiä luuri soi. Se on Matti frendi. Matti puhuu puhelimessa 10 minsaa. Se unohtaa keiton liedelle. Yhtäkkiä Matti haistaa jotain. Kattilasta nousee hirveästi höyryä. Liemi poreilee kunnolla ja se on noussut kattilan reunaan asti. Voi perkele, paloks keitto pohjaa? Matti miettii paniikissa. Se juoksee keittiöön ja siirretään kattilan pois liedeltä. Onneksi keitto ei palannut pohjaan. Matti sekoittaa keittoa ja lisää lohipalat, kermaa ja paljon tilliä. Se maistaa keittoa lusikaa. Se on kermasta ja tuoksuu tosi hyvältä. Matti istuu pöytään ja syö keittoa ruisleivän kanssa. Lopuksi Matti vetää jälkiruuaksi pullaan sumpin kanssa. Matti on tosi tyytyväinen.